Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, voin yhtyä näihin kiitoksiin, mitä täällä on jaettu jo kaupunginhallitukselle siitä, että varsin hyvään kompromissiin tässä on päästy ja etenkin kasvu- ja oppimisen palveluiden osalta. Kuitenkin se, mitä tässä muun muassa Markku Lahti sivusi ja joku muukin puheenvuoroissaan, että pikkasen sellaista tendenssiä on havaittavissa, ei ainoastaan tässä budjetissa, vaan aika monessa jo aikaisemminkin, että ensin laitetaan joku säästötavoite ja päätetään, että nyt tuosta säästetään ja sitten ryhdytään miettimään, että no miten me tämä tehdään ja miten me kuullaan ihmisiä ja mitkä on ne vaihtoehdot. Ja se ei ole ehkä se kauhean rakentava tapa ja toivoisinkin, että tässä päästäisiin eteenpäin ja keskityn nyt tässä yhteen esimerkkiin, joka ei valitettavasti nyt tässä budjetissa ole saanut rahoitusta osakseen, eli lähitaloista tuota kortteliklubia tässä aivan lähellä esitetään lopetettavaksi ja siellähän, tai näissä kahdessa olemassa olevassa lähitalossa on noin 30 000 kävijää vuosittain. Järjestetään erilaisia tilaisuuksia jumpista vertaistukiryhmiin, lasten ja perheiden ryhmätoimintaa, ei ainoastaan ikääntyneiden, toki hyvin paljon ikääntyneille ihmisille toimintaa, musiikkitapahtumia, digineuvontaa, kulttuuritilaisuuksia, terveysinfo ja JNE, myöskin monikulttuurisia kokoontumisia. Ja nyt sitten ajatuksena olisi, että tämän kortteliklubin tilalle sitten etsittäisiin korvaavia tiloja kirjastolta, Matarasta, ehkä Sepän keskuksesta, ja tietysti tässä nyt on se valitettava yhtälö, että nämä kaikki ovat maksullisia tiloja, kun nyt kortteliklubilla tapahtuva toiminta on maksutonta, ja en nyt ole aivan päässyt kyllä käsitykseen siitä, että miten tämä yhtälö oikeasti on ajateltu tehtäväksi, koska on aika ilmeistä, että kyllä tällä kortteliklubin toiminnalla on hyvin vahvasti niin kuin hyvinvointia edistäviä vaikutuksia, ja todella toivon, että tässä asiassa nyt sitten löydetään rakentavia ratkaisuja. Tuossahan Tietotalollakin on kuulemma sellaista tilaa, mitä ehkä voisi käyttää tähän. Toki se henkilöresurssi uupuu tästä budjetista, mitä siihen tarvittaisiin, mutta vahva toivomus on kaupunginhallitukselle, että tähän oikeasti etsitään ratkaisuja. Minua kovasti harmittaa se, että tässä on nimenomaan nyt tehty niin, että ensin tehdään esitys, että lopetetaan ja sitten aletaan miettimään, että mitä tilalle. Ja näin meidän ei kerta kaikkiaan pitäisi toimia. Mä olisin ollut kovin valmis ottamaan vaikka vuoden aikalisän tähän, mutta mun kynnys tehdä esityksiä täällä on kovin korkealla, mutta en ole tyytyväinen tältä osin tähän kaupunginhallituksen esitykseen. Ja niin kuin sanottua, niin toivon, että tähän löytyy sitten toimivat vaihtoehdot. Kiitos. Kiitos.